Sanna Ukkola showhun. Presidentitentit jatkuvat ja tänään lauteilla yksi pääehdokkaista Suomen Pankin pääjohtaja Olli Rehn. Tervetuloa. Kiitoksia ja hyvää iltapäivää. Hyvää iltapäivää. Helsingin Sanomat otsikoi sinusta kertovan juttunsa näin. Rutikuiva elitisti Mikkelistä. Allekirjoitatko, oletko elitisti? No jos se, että puhuu ranskaa ja tuntee muutaman vinirypäle viini, lajikkeen, niin jos se tekee elitistiksi, niin siinä tapauksessa kyllä. Ehkä kansainvälistyvässä Suomessa ja eurooppalaisessa Suomessa ei välttämättä ole pahitteeksi, että puhuu ranskaa ja vähän myöskin tuntee viinilajikkeita. Sitä paitsi Cabernet Frank oli kirjoitettu väärin siinä, siinä jutussa. <hätä> siinä, siinä, toimitti Se on saanut miljoonin resepti muuten, ne, ne, kolme lajiketta siinä. Ja mä, kylläkin olen, mä tunnen ja paremmin käytännössä kuin teoriassa. Hyvä. Kerro sitten jotain epäelitististä, mitä teet elämässäsi. Ja, mä en ota stressiä asioista, onko ne kansanomaisia vai epäelitistisiä. Mä saunun päivittäin kesämykillä silloin, kun pystyn siellä aikaa, aikaa viettämään ja vietä hyvin normaalia elämää, mutta tykkää kyllä myöskin puhua ranskaa ja, ja harrastaa jonkin verran vaikka ranskalaisia viinejä. Helsingin jutussa sanotaan myös, että olet rutikuiva ja tästä sinua on myös vähän kritisoitu, että olet harmaa ja tästä on tullut liiankin paljon tavaramerkkejä sinulle. Niin mitä vastaat näille ihmisille, jotka näin sanovat? No jos harmaudella tarkoitetaan sitä, että ihminen on luotettava, maltillinen ja, ja harkitseva, niin ne eivät ole mielestäni mitenkään huonoja ominaisuuksia Suomen tasavallan presidentille. Sinähän olet ennen kaikkea asiaosaaja ja nykyään politiikassa menestyy myöskin tämmöisellä pinnallisuudella, pintajulkisuudella. Ex-pääministeri esimerkiksi on miljoona seuraaja Instagram-sivut, jonne hän laittaa näitä kuvia itsestään. Ni, niin tuota, miten sinä aiot pärjätä tämmöisessä pinnallistuvassa julkisuudessa? Eikö se ole ehkä rik rikkaus jopa suomalaisen demokratian kannalta, kannalta, että meillä on erilaisia ihmistyyppejä, jotka vaikuttavat yhteiskunnassa ja pärjäävät, pärjäävät politiikassa. On Instagram-ihmisiä ja TikTok-ihmisiä ja, ja sitten on tällaisia pitkän linjan asiapuurtajia. Ja mä olen sellainen ja mä olen tehnyt työtä neljä vuosikymmentä Suomen tasavallan eteen, niiden arvojen eteen, mihin uskon. Demokratian ja oikeusvaltion, ihmisarvon ja yhdenvertaisuuden eteen sekä Suomen että Euroopan päätöksenteossa. Ja Aion tehdä niin pitkään kun kannatusta, kannatusta riittää. Minä olen valinnut yhteiskunnallisen vaikuttamisen elämäntehtäväkseni ja sillä tiellä aion pysyä. Ajatko mennä TikTokkiin? Minulle no ole itse asiassa ajatellut mennä. <coughs> nämä ovat <on> <coughs> omat haasteensa. Kyllä siellä videota pyörii, mutta sehän ei ole tarkoita sitä, että minun pitäisi mennä TikTokkiin. <coughs> nämä no, ovat tietysti niin pinta-kysymyksiä. Ärsyttääkö tämä pinnallistuminen, pinnallistava julkisuus? No, en mä henkilökohtaisesti siitä, siitä ärsynyt, mutta tietysti siitä kannan kyllä huolta, että meillä ei ehkä yhteiskunnallisia kysymyksiä aina käsitellä niin syvällisesti ja historian tuntien kuin kun olisi paikallaan. Se on tärkeää, että tuntee historian, jotta pystyy rakentamaan, rakentamaan, tulevaisuutta ja sitä kyllä toivoisin enemmän. Kyllä sitä on, on, edelleenkin, mutta kyllä keskustelu jossakin määrin on ehkä pintapuolisempaa kuin, kuin aikaisemmin. Sinulta kysyttiin yhdessä tentissä tätä samaa kysymystä ja vastasit, että en ole harmaa, olen Albiinoja. ja sitten media soitteli tuonne albiinoyhdistykseen ja sieltä hermostuttiin ja sinä sitten taivuit pyytämään anteeksi albiinoilta ja esimerkiksi minä kolumnistina hieman tätä ihmettelin, koska tietysti niin aika lailla kaikesta, mitä nykyään sanotaan, niin joku loukkaantuu ja sä et tarkoittanut varmaankaan albiinoja loukata, niin minkä ihmeen takia pyysit anteeksi? Kävimme oikein hyvän keskustelun albinismiyhdistyksen puheenjohtajan kanssa ja keskustelimme paljon, paljon heidän, heidän haasteistaan ja, ja, ongelmistaan. Mä en missään tapauksessa halunnut loukata ketään. Minulla oli mielessä lähinnä idolini Johnny Winter, joka on yksi maailman parhaista kitaristeista, kuuluu Albert Pekka Järvisen jälkeen, siis Ganesin ja Royalsin kitaristin jälkeen siihen seuraavaan kategoriaan, johon kuuluvat Erik Clapton, Jimi Hendrix ja Johnny Winter. Tämä oli hyvin kunnioittava lausunto, mutta koska, koska, koska olin loukannut heitä tietämättä, niin halusin pyytää anteeksi ja tehdä asian selväksi. Mutta kun aina joku loukkaantuu kaikesta, pitäisi sitten olla pyytämässä koko ajan anteeksi? No ei ihan kaikesta. Ja, ja tietysti on monia tilanteita, joissa, joissa on tarpeen sanoa tiukasti, mutta kun sanoo tiukasti asian perästä, eikä loukkaa ihmisiä, niin se on ihan paikallaan. Mm. Kannatan kyllä sellaista Siis rasistisen vihapuheen sijaan kannatan asiallista, sivistynyttä keskustelukulttuuria ja toivon, että siihen suuntaan suomalainen keskustelu tulisi menemään. No ei siltä näytä, mutta, mutta ainakaan jos tuota sosiaalista mediaa katsoo. No jokainen si meistä voi tehdä sen, sen eteen, mitä me, mitä me pystymme. Aivan olit pitkään Gallupien ykkösenä ja sinua pidettiin ennakkosuosikkina Suomen seuraavaksi presidentiksi. Mutta nyt sitten Pekka Haavisto ja Alexander Stubb ovat menneet siellä kärkeen sinun ohitsesi, niin missä on vika? Gallupit kertovat aina jonkin hetken tunnelmista. Nyt kampanjat ovat käynnistymässä ja tässä on kolme ja puoli kuukautta aikaa meillä kaikilla ehdokkailla vakuuttaa suomalaiset siitä, minkä takia se kukin meistä olisi paras vaihtoehto seuraavaksi Suomen tasavallan presidentiksi. Mm. No, miten aiot jonkun stubin tai haaviston voittaa? Luulet ihmiset osaa, osaa arvioida kyllä, kyllä ehdokkaiden äh, eroja ja sekä vahvuuksia että, että okay. heikkouksia. Ja osaltani en lähde kollegoita arvioimaan. Meillä on kokenut ja oppinut kaartiehdokkaita, mikä on Suomen etu. Ja pyrin sitten pelaamaan omaa peliä sillä tavalla, että pyrin kertomaan omista näkemyksistäni Suomen kehittämiseksi ja, ja sen lisäksi ehkä voi todeta, että kun olen ollut mukana 40 vuotta, 30 vuotta yhteiskunnassa vaikuttamisessa hyvin aktiivisesti, niin suomalaiset aika hyvin kuitenkin tuntevat minun sekä vahvuuteni että varmaan jotkin heikkoutenikin. Myös keskustan entinen puheenjohtaja Paavo Väyrynen havittelee. Tota, presidentiksi kansanliikkeen kautta, niin kuin sinäkin olet kansanliikkeen ehdokas, niin mitä sinä ajattelet Väyrysestä, että miksi hän ei voi asettua muiden ehdokkaiden tueksi vaan? Aina itse pitää, pitää presidentiksi yrittää. Pitääkö minun ajatella jotain paavo Väyrysestä? Hän on sinua muun muassa vähän kritisoinut. Niin... Vapaassa maassa saa esittää, esittää kriittisiä näkemyksiä. Minkälaiset suhteet teillä on Väyrysen kanssa? Meillä on henkilökohtaisesti ihan asialliset suhteet. Okei, okay. mutta et ajattele oikeastaan mitään tästä hänen presidenttiydestä. Onko hänellä mitään mahdollisuuksia? Meillä on erilaisia näkemyksiä suomalaisen yhteiskunnan kehittämisestä ja jotenkin samanlaisiakin, mutta paljon eri näkemyksiä ja aika lailla eri näkemys Suomen asemasta maailmassa ja Euroopan unionin ja Naton jäsenenä. Mutta annan Paavon puhua omasta puolesta, minä puhun omasta puolestani. Sisaresi Sirpa kuoli auto-onnettomuudessa vähän päälle parikymppisenä ja itse olit 25-vuotias tuolloin ja olet palannut tähän myöhemminkin. Että tämä oli ilmeisesti niin aika, aika, kova asia tietysti elämässäsi, joka myöskin muutti sinua. Kyllä se oli kova, kova, paikka, kova paikka ja vanhempani eivät koskaan siitä, siitä selvinneet. Siskoni Siru oli, oli koulussa, pärjäsi hyvin ja oli mestaruustason hiihtäjä. Hän voitti Suomen mestaruuksia viestihiidossa Mikkeli hiihtäjien riveissä. Ja itse asiassa tällaisella hiihtokilpailun matkalla hän, hän sitten joutui kolareen ja, ja menetti Oli 11 päivää koomassa eikä sitten koskaan, koskaan sitten herännyt. Kyllä se oli suuri menetys ja, ja, minäkin olin pitkään aika, aika lailla äh, allapäin sen jälkeen mieli, mieli matalana, vuosikausia varmasti. Sitten kun tapasin vaimoni meriani ja, ja varsinkin kun tyttäremme syntyy myöhemmin, niin aloin saada vähän enemmän positiivisia sävyjä elämään. Mm. Sä oot kertonut, että tuo onnettomuus muutti sun persoonaa, millä tavalla? No kyllä se varmaan vakavoitti jollakin tavalla, mutta niin kuin sanoin, niin huumori on, on kyllä palannut Palannut ei elämää kestä ilman, ilman huumoria. Mutta siellä tavalla vakavoitti, että mä koin, että kun keskustelin Siskoni kanssa siellä haudalla, haudalla niin koska ihminen ajattelee vielä, että hän on, hän on olemassa hän on hengissä ja kesti pitkään ennen kuin mä tajusin, että häntä ei enää ole. Mm. ole. Mutta siinä vaiheessa kun sitten aloin kävin, kävin hänen kanssaan keskustelua, niin päädyin siihen, että ainakin minun pitää koittaa elää merkityksellinen elämä ja päädyin siihen, että se tapahtuu Suomen asian ajamiseksi ja yhteiskunnallisen vaikuttamisen merkeissä. Puolustit väkevästi Alpo Rusia 2000-luvun alussa, kun Supo epäili hänen olleensa vakoja ja minä kysyin sosiaalisessa mediassa kysymyksiä sinulle ja siellä tuli juurikin tästä Alpo Rusista useampi kysymys. Tuota, mä esitän nyt yhden näistä. Haluaisin tietää, miksi oli Rehn riskeerasi poliittisen uransa suojellakseen Alpo Rusia? en miettinyt niinkään poliittista uraa, uraa siinä. En voinut todistaa silmieni edessä poliittista oikeusmurhaa. Eli puolustin alpua ystävääni ja samalla puolustin suomalaista oikeusvaltiota. Ö, ketkä poliitikko kollegoissa, tämä on toinen kysymys aiheesta, kannustivat ja tukivat Olli Reeniä hänen lähtiessään puolustamaan Rusia, kun tämä oli joutunut ajojahdin kohteeksi. Eli oliko siellä poliitikkoja, jotka Tukivat. No se oli aika pieni, pieni, joukko, pieni joukko silloin, silloin ja me olimme Alpun kanssa aika pitkälle kahdestaan, mutta hänen juristinsa Harri Ruohomäki teki erittäin arvokasta työtä ja, ja Päätoimittaja Tapani Ruokanen oli, oli, erittäin vahva, vahva tuki. Meille, Suomen Kuvalehden kyllä jo, meillä... Suomen silloinen päätoimittaja. Kyllä joo. Me olimme silloin vähän itseironnalla ja huumorilla. Kuvasimme itseämme kolmeksi muskettisoturiksi. Emme ottaneet sitä ihan vakavasti, sitä termiä, mutta sen kaltaista henkeä siinä kuitenkin oli, että me sen yli vuoden, vuoden kiivaaman vaiheen jouduimme hyvin tiivisti pitämään keskenämme yhteyttä. Ja jotkut ystävätkin hylkäsivät siinä vaiheessa. No saattaa olla joitakin, mutta ne on, ne on unohdettuja. Unohdettuja mennyt. asioita. Tuossa Helsingin Sanomien jutussa, jonka mainitsin tässä aikaisemmin, niin kirjoitetaan, että syyskuussa totesit toimittaja Tuomo Pietiläiselle, joka on siis Helsingin Sanomien toimittaja, että hän ei saisi kirjoittaa rusitapaukseen liittyvistä asioista. Niin, oletko todennut näin ja minkä takia? Ensinnäkin kannatan sananvapautta viimeisen päälle ja jokaisessa mediassa median johtajat, esimiehet, esinaiset, esihenkilöt päättävät, kuka kirjoittaa mistäkin asiasta. Se, mitä totesin, oli, että Pietiläiselle, että moraalisena kannanottona, että minun mielestäni hänen ei, ei pitäisi kirjoittaa Supon ja Rusin tapauksesta enää mitään, koska hän on aiheuttanut niin paljon vahinkoa ja kärsimystä Alporusille ja hänen perheelleen. Kyse oli eettisestä, moraalisesta kannautosta, Totta kai lehti, media päättää itse, ketkä kirjoittavat asioista. Kokiko hän sitten jotenkin, kun tämä nyt nostettiin tässä esille, että sinä yritit painostaa häntä vai, vai miksi tämä nousi tässä esille? Ehkä siinä on tämmöinen imperiumin vastaisku kyseessä. En minä yrittänyt mitään painostaa, esitin vain moraalisen kannanoton, johon minulla on oikeus. Mitä tarkoitat imperiumin vasta vastaiskulla? No aika monet mediat eivät ole käyneet millään tavalla itsekriittistä keskustelua siitä, millä tavalla he käsittelivät tuota suojelupoliisin tapausta, jota myöskin Rusin tapaukseksi kutsutaan lähtien yleisarjosta Helsingin Sanomista, monista muista medioista. Olisi ollut hyvä, että olisi käyty itsekriittinen keskustelu, että miten tämä meni niin omasta mielestä tämä, tämä, prosessi. Miten se meni? No eihän se nyt kovin hyvin mennyt. Siinä Syyllistettiin henkilöä, joka oli, oli nostettu tekunnokkaan ja tehtiin se väärin perusteen ja vastaavasti ei kiinnitetty huomiota muihin mahdollisiin tapauksiin, joita silloin vielä oli, oli mahdollista tutkia. Presidentti Martti Ahtisaari kuoli maanantaina, niin kuinka läheisesti tunsit Ahtisaari? Kyllä tunsin hänet Sangen, sangen hyvin ja, ja uskallan sanoa, että olimme paitsi työtovereita tietyssä vaiheessa, niin myöskin, myöskin, ystäviä. Ja teimme kaikkein tiiviimmän vaiheen yhteistyötä silloin, kun työskentelin laajentumiskomissaarina, eli vastasin Euroopan unionin ulkopolitiikan osalta Länsi-Balkanin rahoittamisesta ja vakauttamisesta yhdessä Javier Solanan kanssa, joka oli silloin ulkopolitiikan korkea edustaja. Ja muun muassa, kun Kosovon itsenäistymisprosessi oli oli lähtenyt liikkeelle, niin teimme siinä tiivistä yhteistyötä. Martti Ahtisaari veti hyvin systemaattisesti ja jämäkästi tätä itsenäistymisprosessia. sekä kansainvälisellä kentällä kontaktiryhmän kanssa, jossa Yhdysvallat ja Venäjä oli mukana, Kiina myöskin, ja siellä paikan, paikan päällä sekä kosovalaisten että serbialaisten kanssa. Minun tehtäväni Euroopan unionin puolesta oli, oli yrittää huolehtia siitä, että Serbia joka on sen alueen keskusvalta, pysyy eurooppalaisella raiteella, eurooppalaisella tiellä, vaikka se joutui heille kipeästi luopumaan Kosovosta. Ja me käytimme niitä välineitä, joita meillä oli käytettävissä, kuten lähentymissopimusta, vapautta ja saimmekin Serbian aika pitkälti pysymään eurooppalaisella raiteella, vaikka se on tietysti koko ajan, koko ajan haastava, haastava kysymys. Sanoit, että te olitte ystäviäkin, niin minkälainen mies Ahtisaari oli noin ystävänä? Kyllä, hän oli, oli hyvin reilu, reilu ja, ja ä, empaattinen. Ja tietysti päättäjänä hän oli hyvin jämäkkä ja määrätietoinen toimija. näin hänet kansainvälisellä kentillä sekä YK-tehtävissä New Yorkin päässä, että alueella Länsi-Balkanilla ja, ja hyvin arvostusta herättävä, herättävä henkilö jo silloin ja olen, olen, iloinen siitä, että sain kutsun Osloon hänen Nobelin rauhanpalkinnon julkistamista ja julistamistilaisuuteen. Se on varmasti yksi, yksi elämäni hienompia kohtia, kun saa olla julistamassa kansainvälisen suuren suomalaisen saamaan Nobelin rauhanpalkintoa. Presidentti Tarja Halonen oli tällä viikolla A-studiossa puhumassa Ahtisaaresta ja hän puhui sitten kritiikin mukaan lähinnä itsestään, niin tekikö Halonen virheen hän keskittyi itseensä Ahtisaare-sijasta Asturiassa. Mä en itse nähnyt tuota, tuota keskustelua niin parempi, että en kommentoista millään tavalla. Tällä viikolla terroristi ampui kaksi ruotsalaista jalkapallofania Brysselissä, ja yksi haavoittui, ja ampuja sitten sanoi olevansa ISISin jäsen, minkälainen jihadistisen terrorismin uhka ruotsalaisiin nyt kohdistuu? Kyllä se on ilmeisen vakavasti otettava kaiken, kaiken tämänkin perusteella. Tämä on tietysti traaginen, traaginen järkyttävä tapahtuma ja, ja meidän tulee tukea ruotsia ja ruotsalaisia tässä, tässä henkisesti ja, ja muutoin hyvin vahvasti. Mutta tämä liittyy tietysti tähän ajankohtaiseen tämän hetken tilanteeseen terroristijärjestö Hamasin hyökkäyksen seurauksena, joka, joka on johtanut konfliktin kärjistymiseen ja mahdolliseen laajenemiseen Lähi-idässä. Hamasin ja Israelin välinen konflikti saattaa laajentua Pohjois-Israelin suunnalla tai Pohjoisen suunnalla, jos Hezbollah yhtyy Libanonin suunnalta taisteluihin. Ja tämä on jo nostattanut paljon katumielenosoituksia eri puolilla Arabimaissa, mm. maissa. Ja tämä on selvästi kohottanut islamilaisen terrorismin uhkaa eri puolilla maailmaa, ja siihen pitää kyllä suhtautua vakavasti myös täällä Pohjolassa, joka ei ole enää sellainen lintukoto kuin mm. aikaisemmin. Kyllä, ja Ruotsin pääministeri totesi, että Ruotsi ei ole koskaan nykyaikana ollut näin vahvasti uhattuna. Niin tietysti pakolaisen joukossa se Ruotsi on ottanut aika liberaalisti vastaan pakolaisia, ja siellä on tullut Ruotsiin kovan linjan islamista, ja siellä on nyt arviolta siis 2000 isisiin kytkeytyvää henkilöä, niin onko Ruotsi ollut liian liberaali tässä turvapaikkapolitiikassa, kun ollaan otettu islamilaisista maista pakolaisia vastaan? Minusta on hyvin tärkeää, että silloin kun otetaan vastaan pakolaisia humanitaarisin perustein, niin silloin tehdään, tehdään hyvin selkeä, selkeä pohjatyö ja selvitykset siitä ja, ja ei anneta tällaisten isiskeskittymien syntyä mihinkään maahan viimeisenä Suomeen. Eli meidän tulee olla hyvin tarkka, tarkka ja meidän tulee oppia Ruotsin, Ruotsin, kokemuksista tältä osin ja myöskin jengiväkivallan estämisen osalta. Miten sitä voisi sitten estää? No, jengiväkivallan osalta... Ei vaan sitä, että niitä tulee niitä ISIS, ISIS taistelijoita terroristia. No, kyllähän meillä silloin, kun ihmiset, ihmiset lähtevät pakolaisina liikkeelle, niin siellä on sekä, sekä oikeasti humanitaarista syystä lähteneitä pakolaisia ja sitten on, on muista syystä lähteviä. Ja siinä vaiheessa pitää, pitää pystyä tekemään parempi, parempi seulonta, ettei, ettei isis terroristia pääse, pääse maahan. Miten sitä sitten voisi, pitäisikö ihmisiä esimerkiksi pisteyttää sen perusteella, että mistä maista he tulevat? No se on ehkä vähän eri, eri kysymys taas sitten. Tämä on hyvin tiukasti turvallisuuteen liittyvä kysymys. Tämä pisteyttäminen, tavallaan Kanadan, Kanadan malli, työperäisen maahanmuuton malli, niin siinä on omat, omat perusteensa ja en koe sitä mitenkään, mitenkään, että se olisi mitenkään vastaan eurooppalaisia tai pohjoismaisia periaatteita. Sveitsi on tehnyt sitä iät ajat, Kanada tekee sitä. Meillä ikääntyvässä Suomessa on iso tarve työperäiseen ja koulutusperäiseen maahanmuuttoon. Meillä on pulaa osaavasta työvoimasta ja tavallaan inhimillisestä pääomasta ja sen takia meidän tulee nähdä se, että meidän pitää pystyä työ- ja koulutusperäistä maahanmuuttoa lisäämään tulevaisuudessa. Itse asiassa se on lisääntynyt jo viimeisen parin vuoden aikana ja jos oltaisiin sillä tasolla työperäisessä maahanmuutossa, niin se auttaisi jo paljon ikääntyvän Suomen ongelmien ratkaisemisessa. Mutta jos puhutaan humanitaarisesta maahanmuutosta, ei työperäisestä, vaan humanitaarisesta, niin esimerkiksi Päivi on ehdottanut, että otettaisiin tänne kristillisistä maista vaan. Minusta ehkä se ei sen tyyppiseen, sen tyyppiseen jaotteluun kannata, kannata mennä, mutta jos puhutaan humanitaarisesta syystä, se on selvä, mutta ja sen erillään tavallaan humanitaarisen maahanmuuton ja toisaalta turvallisuusriskit, jotka tulevat siitä, jos isistä taistelijaksi epäiltäviä henkilöitä pääsee, pääsee Suomeen. Se on selvää, että meidän ei pidä tällaisia, tällaisia henkilöitä ottaa vastaan. Mm. Tuossa tietysti tässä taustalla on Koranin häpäisy, kun siellä Ruotsissa on Koraneita poltettu. Siellä se on ihan, ihan laillista. Niin tuota, mitä sinä ajattelet tästä, että kuuluuko sanavapauteen uskontoon? kohdistuva pilkka ja häpäisy. Pitääkö sen kuulua siihen? No mä kannatan sananvapautta ja avointa yhteiskuntaa vahvasti Andersen sydenyksen hengessä, joka on myöskin ruotsin, ruotsalaisen liberalismin isä. Mutta samalla sananvapauteen kyllä kuuluu myös sivistynyt ja, ja asiallinen toisia ihmisiä ja väestöryhmiä kunnioittava keskustelukulttuuri. Ja Pidän Suomen pykälää sinänsä hyvin perusteltuna ja se sopii hyvin myöskin avoimen yhteiskunnan Suomessa niin Suomessahan laki kieltää Koranin polttamisen. Meillä on uskorauhan rikkomislaki. Jota Koranin, siis jotkut... Koranin tai raamatun tai, tai muiden uskonnollisten ryhmien, ryhmien pyhien tekstien polttamisen. Ja se on Sillä... mielestäsi perusteltu? Se on perusteltu. Joo, puhuttiin jo tuosta Hamasin hyökkäyksestä hieman, mutta tosiaan Hamas hyökkäsi Israeliin, siitä on kohta kaksi viikkoa ja siellä on tuhansia kuolleita nyt yhteensä, niin miltä tuo Lähi-idän tilanne vaikuttaa? Äärimmäisen surulliselta ja, ja jos olisi masennukseen taipuvainen, niin masen, masentavalta. Eli ennen tätä Hamasin hyökkäystä oli olemassa jonkinlainen näköala väylästä rauhan, rauhanprosessiin, lähinnä Israelin ja Saudi-Arabian mahdollisen lähentymisen kautta, joka oli vireillä ja, ja jopa, jopa käynnissä. Mikä saattaa olla myös Hamasin motiivi hyökätä? Mä luulen, että se oli Hamasin, Hamasin aivan keskeinen motiivi ja Hamasin taustalla olevan Iranin islamilaisen tasavallan motiivi tuhota tämä rauhan, rauhan mahdollisuus, koska se ei, ei palvele heidän mielestään, heidän, heidän intressejään. Ja nyt tämä, tämä Hamasin ja Israelin äh, sodan kärjistyminen äh, heijastuu koko Lähi-idän hauraaseen vakauteen. Eli ikävä kyllä tuon rauhan näköala, tuon rauhan näköala on, on, entistä kauempana. Täytyy vain toivoa, että tämä ei aiheuta lopullista vahinkoa esimerkiksi Israelin ja Saudi-Arabian suhteille. Ja meidän tulee edelleen pitää, pitää johtotähtenä kahden valtion ratkaisua, vaikka tällä hetkellä sen näköala ei tietysti ole minkäänlainen. Että ei pidä antaa toivon himmettä, pitää työskennellä sitkeästi. Ja Tulee mm. mieleen Martti Ahtisäinen puhe Oslon Nobelin rauhanpalkinnon julkistamistilaisuudessa, jossa hän, hän totesi, että ei, ei koskaan, koskaan pidä antaa periksi rauhanasian eteen työskennellessä. Ja oletan, että hänenkin suuri, suuri unelmansa oli se, että olisi päässyt työskentelemään Lähi-idän rauhanprosessin eteenpäin viimeiseksi. Mm. Aika monet ovat sitä yrittäneet ikävä kyllä tulokset ovat olleet viimeisen 5-60 vuoden aikana aika heikkoja. Presidentti Joe Biden sanoi, että Hamas pitää tuhota. Hamasin julkilausuttu tavoitehan on Israelin tuhoaminen. Niin, mitä mieltä olet, pitääkö Hamas tuhota? Hamas on terroristijärjestö ja Hamasin hyökkäys Israelin oli, oli järkyttävä. Se oli karseja, karseja tuholtaan aiheutti valtavasti inhimillistä kärsimystä ja se on suurin yksittäinen juutalaisten joukkomurha toisen maailmansodan jälkeen. Eli kyllä Hamasin rakenteet ja toiminta pitää pystyä, pystyä saamaan, saamaan nurin. Se on uhka maailman rauhalle ja se on uhka Israelin kansalle ja, ja sivist sivistyneelle maailmalle. Minkälainen Israelin? vastahyökkäys nyt on perusteltu. Kuinka paljon he voivat sitten... Siellähän tulee kuolemaan ja on jo kuollut sivileitä ihmisiä, jotka on täysin viattomia. On erittäin tärkeää, että sivilejä suojeltaisiin ja kaikin puolin noudatettaisiin kansainvälistä oikeutta. Se on, se on myöskin Suomen julkilausuma perusteltu kanta. Mm. Tuota... Niin, Valkoinen talo on varoittanut eskalaatiosta, niin uskotko, että tämä nyt leviää, eskaloituu? Siellä, onko siellä riskinä, että alkaa tämmöinen laajempi palestinalaisten kansan nousu esimerkiksi? No se, ei ole, pelkästään uskon tietysti, vaan, vaan, kyllä se on realistinen riski, että tämä, tämä laajenee. Ja se voi laajata, niin kuin totesin, niin ensinnäkin pohjoisen suunnalla, jos Hezbollah yhtyy Hamasin hyökkäykseen Israelia vastaan. Ja se saattaa laajentua johtuen katujen, katujen mielenosoituksesta, jotka ovat voimistuneet viime aikoina. Mm -hmm. Ja niin kuin todettiin, niin se on jo heikentänyt rauhamahdollisuuksia lähi-idässä. Nyt tässä tilanteessa olisi, olisi valtavan tärkeää pystyä, pystyä akuutisti rauhoittamaan tilanne, vaikka tiedetään, että siellä Tunteet ovat pinnassa ja, ja hyvin, hyvin käristyneitä, jotta kyettäisiin välttämään tämän, tämän konfliktin eskaloituminen, joka ei palvele kyllä millään tavalla rauhan asiaa Lähi-idässä. Piispa Teemu Laajasalo vaati Helsingin sanomissa Hamasin iskujen niin todellakin niin kuin vahvempaa tuomitsemista. Ja kriti siis mole kritisoi monien poliitikkojenkin reaktiota hyökkäykseen. Että hänen laajasalon mukaan nämä iskut pitäisi tuomita yksiselitteisesti. Niin, niin tuota, mitä sinä ajattelet? Oletko havainnut, että moni poliitikko käänsi tämän tavallaan israelisyyksi tai alkoi puhua heti tämän Hamasin iskun jälkeen Israelin pahoista teoista? Onko tämä ongelmallista? Kyllä siinä sellaista tendenssiä esiintyi tämän, näiden iskujen tapahduttua, että niitä alettiin näitä, tätä juutalaisten joukkomurhaa alettiin perustella Israelin toimilla ja se on mielestäni, se on mielestäni väärin. Ei, ei terrori koskaan ole hyväksyttävää. Nyt tietysti on tärkeää, että kyettäisiin noudattamaan kansainvälistä oikeutta ja välttämään turhia väkivallan tekoja, vaikka Hamasin Urentaminen instituutiona on, on, täysin legitiimi ja täysin mm -hmm. oikeutettu. Niin kuka sitten perusteli Israelin toimilla tätä? No ei, en lähde täsmentämään sen enempää. Itse viittasit siihen, että tällaista esiintyi keskustelussa. Niin esimerkiksi Li Andersson ja Veronika Honkasalo ja näitä vasemmanlaidan poliitikkoja on tästä arvosteltu. Niin siellä oli tällaista, tällaista ilmapiiriä ja, ja, se on tietysti aika tuttua, tuttua Aikaisemmista keskusteluyhteyksistä tämä oli vain niin, niin selkeä ja järkyttävä terroriteko Hamasilta, että sitä ei ole mitään muuta vaihtoehtoa kuin tuomita se aivan yksiselitteisesti mm -hmm. täysin. Nyt kymmenen päivää myöhemmin ollaan tilanteessa, että nyt on vedottava kaikki osapuoliin kansainvälisen oikeuden noudattamiseksi ja, ja turhan, turhan väkivallan ihmisen kärsimyksen minimoimiseksi, jotta kyettäisiin pitämään rauhan mahdollisuus ja, ja pidemmällä siirrellä kahden valtion mahdollisuus edes jollain tavalla hengissä. Ja vältettäisiin tämän konfliktin eskalaatio globaaliksi terrorismiuhaksi, joka, joka on myös ihan realistinen riski. Mm. Suomen ja Viron välistä kaasuputkea vahingoitettiin ja teon takana on mahdollisesti Venäjä, mutta tätä nyt ei vielä ole sanottu ääneen, että kuka siellä takana on. Mutta jos käy ilmi, että Venäjä on vastuussa, niin miten tämmöisen pitäisi reagoida? Minusta on tärkeää, että nyt tosiaan tutkinta tehdään nopeasti ja, ja, ja tehokkaasti niin, niin hyvin kuin se kyetään ja arvioidaan sen jälkeen se, että kuka on tämän teon takana. Tuskinpa kukaan meidän läntisistä tai eteläisistä kumppaneista on, on sen takana, mutta ei sen ole syytä tutkia, tutkia mm. asiaa. Sinänsä oli tärkeää, että tuo Baltic Connector rakennettiin. Se, siihen saatiin silloin, aikoinaan Sipilä-hautuksen aikana saatiin, 75 prosentin Euroopan unionin rahoitustuki, 25 prosenttia tuli sitten Suomen ja Viron valtion pussista. Ja tämä putki auttoi meitä viime talvena osaltamme irtautumaan venäläisestä fossiilienergiasta. Ja lisään vielä sen, että on, on tärkeää, että hallitus viime talvena hankki tämän, tämän LNG-laivaterminaalin Inkooseen. Se on hyvin tärkeä osa Suomen huoltovarmuutta, energiahuoltovarmuutta tässä tilanteessa. Venäjän diktaattori Putinhan sanoi, että hän ei ole koskaan kuullutkaan mistään baltic niin uskotko Putinia? Vaikka Putin on sortunut, sortunut äh, kansainvälisiin rikoksiin, ilmeisesti hän on kansainvälisen rikostuomioistuimen etsintä kuuluttama, niin hänellä on kyllä aika kova pokka huumorintajun osalta. <laughs> Eli etusko ei välttämättä. Niin. Suomen valtiojohto sai moitteita tuossa kaasuputkiasiassa asiassa siinä, että ne eivät nimenne, nimenneet tässä nyt niin kuin Venäjää ja hidastelivat sitten jotenkin tässä tiedottamisessa. Niin oliko nuo moitteet perusteltuja? Tästä kannattaa ottaa opiksi, opiksi siitä, siinä, että tosiaan tiedotetaan selkeästi ja, ja, varsinkin siinä, että meidän tulee kyetä skarppaamaan, viranomaisten tulee sekä, sekä että, että merivartioston tulee kyetä skarppaamaan siinä, että miten tällaisia kriittisiä kohteita suojellaan. Me tiedämme hyvin, että se on hyvin haastavaa, kun puhutaan kaasuputkesta, joka on 10 kilometriä pitkä, tai puhutaan merikaapeleista, joita on eri, eri, suunnilla. Mutta on nähty, että viha, vihamielisesti meihin suhtautuvilla tahoilla, tietysti Venäjä ensimmäisenä on, on kykyä ja valmiutta aiheuttaa suurta vahinkoa ja sen takia meidän tulee näihin riskeihin ja varoihin valmistautua niin hyvin kuin mahdollista. Kuinka pitkään sinä, oli Reen, olet kannattanut NATOa? Päädyin Suomen nato kannalle, periaatteelliselle kannalle samoihin aikoihin kuin tai vähän sen jälkeen, kun päädyin Suomen jäsenyyden kannalle Euroopan unionissa ei ole se nyt ole kannattanut jostain. 90. alkupuolelta lähtien. Eli mä kirjoitin artikkelin ulkopolitiikkalehteen muistaakseni numero 2 kautta 94, eli toukokuussa 94, siitä, että johtuen Venäjän demokratiakehityksen murenemisestä, joka oli silloin jo nähtävissä, tai hauraudesta, ja johtuen isovenäläisen imperialismin palusta. Meidän tulee varautua hyvänsä aikana kansallisen turvallisuuden nimissä. Ja esitin sitä, että arvioitaisiin nato ja etuja ja haittoja, niin kuin oltiin juuri tehty Euroopan unionin jäsenyyden osalta. Kuitenkin 97 Suomen Kuvalehdessä helmikuussa sanoit näin, että NATO-jäsenyys loisi illuusion olemattomista turvallisuustakuista ja heijastuisi kielteisesti Pohjois-Euroopan turvallisuuteen. Se on vähän laajempi kirjoitus kyllä, kyllä, tuo kirjoitus, mutta siinä yhteydessä kannattaa muistaa, mikä se konteksti oli. Eli silloin puhuttiin Naton itälaajenemisesta ja silloin monet kyselastivat Naton turvatakuiden merkitystä myöskin. Silloin puhuttiin jopa Venäjän Nato-jäsenyydestä tietyssä vaiheessa, ja venäläiset itse puhuivat myöskin tällaisesta vaihtoehdosta. Silloin tilanne oli vähän toinen, se oli semmoinen kuoppa Naton kehityksessä, kun Nato oli suuntautumassa kriisinhallintaan ja jättämässä perinteistä alueellisen, alueellisen turvallisuuden huolehtimista vähemmälle. Silloin haluaisin vain muistuttaa siitä, että ei se ole mikään taivasten valtakunta, vaan meidän pitää pitää huoli kansallisesta puolustuskyvystä kaikissa, kaikissa mm. tilanteissa. Puolustit elinkeinoministerinä vahvasti Fennovoivan ydinvoimalla hanketta vuonna 2015 ja kuitenkin vielä edellisenä vuonna MEPPinä toimessasi kritisoit tuota hanketta ja sanoit tuolla, että Venäjän kanssa ei tulisi aloittaa uusia ydinvoimahankkeita niin kauan kuin maa jatkaa voimapolitiikkaa Ukrainassa ja että investointi on poliittisesti rujo, mutta sitten seuraavana vuonna elinkeinoministerinä olit vahvasti sen sen kannalla. Niin oliko virhe kannattaa Fennovoima-hanketta ministerinä? Mitä tuolla on tapahtunut? fennovoima on sarja, sarja epäonnistuneita päätöksiä ja niistä, kannan niistä vastuu siltä osin, kun olen nyt tekemässä. Kannattaa muistaa aikajana tuolta, tuolta, jaksolta. Eli silloin, kun kirjoitin tuon blogini, niin otin kantaa samassa kirjoituksessa Fortumin ydinvoimaluvan puolesta, koska katsoin, että Fortumilla on pitkäjänteistä ydinvoimaosaamista ja me tarvitsemme tällaista suomalaista ydinvoimaosaamista myös tulevaisuudessa. johtuen myöskin ilmasto, ilmastosyistä, samoin kuin energian huoltovarmuussyistä. Hävisin kuitenkin tuon silloin, koska eduskunta päätti, pääministeri Stubbin hallituksen esityksestä eduskunta päätti tehdä periaatepäätöksen joulukuussa 2014, jolla se myönsi toimiluvan Fenovoimalle Rosatom laitetoimittajana. Kun aloitin elinkeinoministerinä muutama kuukautta myöhemmin, niin jouduin noudattamaan ylinergialakia ja tuota hallituksen periaatepäätöstä, joka oli silloin voimassa. Puhutaan sitten hieman sinun arvoistasi. Uskotko sinä Jumala? Kyllä. Pitäisikö Suomen irtautua jalkaväkimiinat kieltävästä ottavan sopimuksesta? Suomi on tehnyt kompensoivia ratkaisuja. Puolustusvoimat on, on saanut kompensoivia ratkaisuja. Se, että oliko järkevää lähteä siihen mukaan aikoinaan, on mielestäni kyseenalaista, koska meidän tilanteemme on ihan toinen kuin laajasti maailmalla. Me tiedetään yksi suunta, missä niitä tarvitaan, ja ne on turvallisesti varastoitu, eivätkä holtittomasti jossain pellolla tai metsissä. Mutta vahinko oli tapahtunut jo, ja nyt on kompensoivia järjestelmiä, eli en pidä perusteltuna tässä tilanteessa enää lähteä irtautumaan tuosta sopimuksesta. Pitäisikö myös naisten käydä intti miesten tavoin? Mielestäni meidän pitäisi ennakkoluulottomasti uudistaa asepalvelusta, varusmiespalvelusta. Ja tekisin sen niin, että ensin vaiheessa mentäisiin tällaisiin tulevaisuuskutsuntoihin, jotka ovat pakolliset sekä naisille, nuorille naisille että nuorille miehille, eli koko ikäluokalle joka olisi tavallaan tämmöinen viimeinen tsekkaus mukaan lukien terveystarkastus aikuisuuden kynnyksellä tai aikuisuuden alettua. Ja se myöskin todennäköisesti kannustaisi useampia nuoria naisia asepalvelukseen, joita muuten on nyt ennätysmäärä, mikä on erittäin hyvä merkki ja kertoo tasa-arvon etenemisestä Suomessa. Seuraava vaihe voisi olla sitten se, että me näiden tulevaisuuskutsuntojen pohjalta Ollaan rakennettaisiin kaksi polkua, josta asepalvelus on se pääasiallinen. Eli kyllä meidän pitää säilyttää yleinen asevelvollisuus koskeen koko ikäluokkaa. Ja sen rinnalla luotaisiin aidosti oikeasti todella kokonaisturvallisuutta palveleva siviilipalvelus, jossa olisi myöskin reservi, koska me joudutaan elämään tavallaan hybridivaikuttamisen, eikä hybridisotien maailmassa. Sen takia olisi tärkeää, että ne ihmiset, jotka käyvät siviilipalveluksen, että heillä olisi selkeä tehtävä sitten myöskin organisaatiossa, toisin kuin tällä hetkellä. Mm -hmm. Eli rakentaisin tämmöisen palvelusvelvollisuuden, johon kuuluisi normimuotona asevelvollisuus, naisille ja miehille, pätevyyden, sopivuuden ja oman, oman kiinnostuksen perusteella ja sen rinnalla siviilipalvelussa, joka todella palvelee kokonaisturvallisuutta sen asiaan. Pitääkö transurheilijat päästä kilpailemaan urheilukisoissa naisten sarjassa? Tämä on ehkä kysymys, joka ei välttämättä ole ihan ensimmäisenä tasavallan presidentin pöydällä. Enkä, enkä ole siihen niin hyvin perehtynyt, että osaisin antaa siihen yksiselitteistä vastausta. Mikä on kaikkein rajunta tai räväkintä, mitä sinä olet tehnyt? Kun on nopeasti nyt tulee heti kymmenen asiaa mieleen, joita en halua tässä kertoa. <tii> <tii> ei voi kertoa. Joten... joten No, jos se lasketaan räväkäksi, niin aina kun kerran vuoteen Lapireistulla käyn karaukassa, niin erään, erään hyvä ystäväni kanssa laulamme kaksi laulua. Peräkkäin äh, Kotkan poikii ja perään Hassisen koneen rappiolla. Okei! Okay. Ja niin, että ystäväni, jonka nimeä en tässä mainitse, suojelen häntä. Hän, hän hoitaa sävelle ja nuotin ja minä hoidan volyymin tässä, tässä, varsinkin tässä rappiolla kappaleessa. Mutta mä olen iloinen siitä, että Saariselän Panimossa tai, tai äh, Rukan Zonessa ei kukaan ole vielä, no ehkä kamerat on, kännykkamerat on käyneet, mutta ei ole vielä lähtenyt jakoa mikään näistä Sä voit nyt esittää meille tämän rappeolla rappiolla bravurisi alkusävelmät. Mä säästän, säästän, sut siltä ja katsojat siltä sen takia, että mä olen ehkä kaikkein epämusikaalisin ihmisin, jonka mä tunnen. Eli mä rakastan musiikkia. Mutta se lähtisi viraaliksi, kuule. Varmaan jo Mä rakastan musiikkia, klassista musiikkia, rockmusiikkia, aika kaikki ruokainen, mutta ikävä kyllä mä olen itse aika epämusiikallinen, ainakin laulun Sen suhteen. Sen parempi. Mä olen, mä olen ihmisestä ainoa, joka on saanut jälkiistantua kaksi tuntia yläasteella siitä, että mä olen laulunut oikeaa laulua oikeassa paikassa ja oikeaan aikaan musiikkitunnilla. Sain kaksi tuntia jälkiistuntua tunnin häiritsemistä siitä, että mä lauloin ystäväni kanssa viitesin kappaleen All My Loving, joka siis yläasteella murosiassa yleensä vain tytöt lauloivat ainakin meillä. me sitten innostuttiin kerran yhden Riston kanssa, ystävän Riston kanssa laulamaan ja me vedettiin tämä All My Loving aika kovalla volumilla ja musiikinopettaja kääntyi piano meidän suuntaan ilmoitti, että minä annan Olli Reinille ja riston kaksi tuntia jälkistuntua tunnin häiritsemisestä. Näin meillä Mikkeli yhteiskoulussa kannustettiin musiikkiharrastuksen pariin. Mä kuvittelin olevan, että se on nelonen inkarnaatio ihan oikeasti siinä vaiheessa. Sen jälkeen ehkä vain pienellä itse edonialla. Hyvä. Kiitos oikein paljon, Oli Rea. Kiitoksia. Ja kiitos myös katsojille. Me tavataan taas ensi torstaina. Moikka!